hienoa. Ai moikka Peppiina. No moi. Mitä sä oot tähän? Jos sä tulet kentällä, niin mä voin kyllä tästä ihan hyvin lähteä. Ei tarvii. Mä ajattelin vaan mennä maastoon. Okei. Haluatko tulla mukaan? Joo, muuten mielelläni tulisin, mutta mä lupasin äidille mennä 7:2 kotiin. Ai jaa, no okei, kannattaisiko sun sitten lähteä? Joo, mä aloinkin ottaa loppukäyntejä tässä. Ai. Nyt mä voisin lähteä. Sanoiko joku jotain? Ei tainnut, ehkä mä jatkan vaan matkaa. Oikeesti, sanooko joku jotain täällä vai kuulenko mä vaan omioni? Olet hyvä. Pysy pien puolella. Älä antaudu ikinä pahoille. Oikeesti. Mitä täällä tapahtuu? Ehkä mä oon vaan sairas. Parasta lähteä vaan kotiin. Parasta lähteä vaan kotiin. Mikä se ääni oli? Ja totta kaihan mä oon hyvä. En mä ikinä haluis olla paha. Oikeesti. No mietitään asiaa sit. Milla? Älä sano mitään tuollaista. Pahana sinusta voisi tulla jotain suurta. Mitä? Peppiina, miten sä tänne pääsit? Ja tuliko se niinku just ton peilin kautta? En ole Peppiina. Minä olen Piru. Mut miksi sä sit näytät Peppiinalta? No tiedätkös? Etkö sinä tiennyt vielä sitä? Että Piru voi muuttua minkälaiseksi vain haluaa. Ja minä kannatan sinua liittymään pahaan. Voisimme yhdessä pelotella kaikki pois tästä maailmasta ja hallita tätä maailmaa. No ei vai pitäisikö? Niin juuri. Milla, et todellakaan liity pahaan. Pysy hyvän puolella. Mitä täällä tapahtuu jo tosi outoja. Minä mitä sä täällä teet? Ne enkelit aina tulee pilaamaan kaiken. Milla, älä mene pahan puolelle. Ei, vaan tule. Niin juuri, tule tänne. Ei vain tänne. Mä uskoisin. Mä en enää kestä tätä. Mä en enää pysty. Vaan enää ne suuret ratsastuskilpailut. Niihin mä kyllä osallistun.
Mä ehkä menen kohta treenaamaan. Mä osallistun Lunalle jo varmaan. Kun Luna on vähän hevonenkin, mutta se on ehkä se pyyhkii mun mielestä. Ehkä toi oli vaan unta. Tai menee vaan näkyjä tai jotain. Mä en nyt treenaa.